Li Andersson sitten Pekka Haavisto. Niin, kyllä mä kuvailisin tätä tilannetta. Tässä välillä annetaan sellaista kuvaa, että vain Eurooppa tekee ja Kiina ja USA ei tee, mutta ei se nyt ihan totuudenmukainen kuva ole sekään. On se aika lähellä. Valinta, mikä tässä nyt on edessä, on se, että jos ei Eurooppa toimi, ja toimii kunnianhimoisesti, niin silloin ne ilmastotyöpaikat syntyy jonnekin muualle, muualle maailmaan, ja silloin ne hyödyt myöskin jää sinne eikä tule tähän. Sitten mitä tulee tähän Halla-ahon ajatteluun, ja kun minusta aika pitkälti aina on se, että jossain muualla kuin täällä, Suomi ei kelpaa, ei tehdä Euroopassakaan, aina pitää tehdä jossain muualla, niin jos katsotaan päästöjä per capita, eli siis väestökohtaisesti, ihmiskohtaisesti, niin on aivan selvää, että Euroopassa pitää tehdä edelleen merkittäviä päästövähennyksiä, siis suhteessa siihen, mitä me kulutetaan ja päästetään täällä. Me myöskin voimme vaikuttaa siihen päätöksentekoon, mitä tehdään Euroopan unionin puitteissa. Niin totta kai helpoin tapa saada Kiinat ja muut mukaan on se, että osoittaa sen, että me hoidamme meidän oman tonttimme täällä kuntoon. Jussi Halla, miten vastaat? Totta kai Euroopan pitää tehdä oma osansa ja Suomenkin pitää tehdä oma osansa, mutta jos ajatellaan esimerkiksi EUn osuutta sekä maailman bruttokansantuotteesta että maailman päästöistä, niin Eurooppa on jo tehnyt osansa, se on tehnyt enemmän kuin osansa. Ja me ollaan monilla teollisuuden haaroilla. Esimerkiksi terästeollisuudessa nähty ihan konkreettisesti päästökaupan myötä se, että kun täällä kunnianhimo on liian korkealla, niin se tuotanto siirtyy Kiinaan ja se lisää kiinalaisen tuontiteräksen markkinaosuutta täällä. Sama pätee esimerkiksi nyt paljon puheena olleeseen selluteollisuuteen. Me voimme tuottaa täällä sellua, jonka kysyntä kasvaa maailmalla, tai me voimme luovuttaa sen Kiinalle, joka parturoi Etelä-Aasian sademetsiä ja tuottaa sellua. Se ei ole parempi vaihtoehto.